on hirveen pöräkkää Porkkalan ylityksellä. Mikä on sää tällä hetkellä? Sää on 15 astetta lämmintä ja vettä tulee taivaalta. Pyyhkeitä saa välillä käyttää. Vesi on, en tiedä paljon vesi on lämmin. 20 metriä vettä meitä töljällä tällä hetkellä. Arvioitu matka-aika noin 4 tuntia, kun ei me kuitenkaan koko aikaa mennä niin kovaa. Trimmisäiliö. No lyödään tässä Helsingin edustalla koneet kiinni. Laitetaan lamput pois, ettei hirveästi syö sähköä. Ja käydään tuossa.
mä käyn kaatamassa öljyä. Onneksi oli kumihanskat mukana, että saa tehdä tällaisia remppaprojekteja täällä merellä. Kellutaan tässä ja tuota, ettei kastuta taas hirveästi. Sinne. Tää on tosi paha paikka lisätä öljyä, kun on lämmin konehuone. Enpä mä dyyppään tuonne oikein. Lämmintä ja kuumaa. Kohta tulee aaltoja. Siellä on kyllä nyt nestettä. Mut se on tollaista maidon väristä. Se sen takia trimmi nousi. Eli trimmi ei nouse koko loppumatkalla. Ennäs me vaihdetaan öljyt sieltä. Pitää päästä johonkin ampuriin. No, se on sellainen. Trimmiöljyt on sellaista pinkkiä maitokahvia, että tuskin saada trimmejä ylös tämän matkan aikana. Ellei tässä ihan paikallaan saada sen verran ylös, että ne pysyy niinku suorassa pohjankaan perävetolaite. Jatketaan matkaa. Mitä se tarkoittaa, jos ne on sen väristä? Siellä on vettä seassa. Ei nyt nousi, jes. Siihen ei kosketa enää. Niin käy aina välillä. Sitten navigoidaan itsemme tonne Helsingin ohi. Näin, siellä pitäisi olla edessä punainen ja vihreä. Trimmit alas, niin me saadaan keulimaton liukuun lähtö, kun perve tulee te ylhäällä. Porkkalaa!
pitkä syvä veivu ja se on kapea tuo keulasta. Niin se menee näistä lainingeista tosi nätisti. Thank you.
Grandissa ollaan. En olekaan täällä käynyt sitten moneen vuoteen. Ja ihan kiva kesäkeli. Semmoset kesätunnelmat Barsundin salmessa ja kohta loppuutu aaltokielto, niin päästään taas jatkaa matkaa, hetken matkaa ajetaan tonne ulkosaaristoon. Ulkosaaristoon sitten harjoittelee luonnonsatamaa tuloa tällaisen vähän isomman veneen kanssa ja katsotaan miten käy. Noni, sitten ollaankin täällä takaisin tutuissa ympäristöissä Tammisaaressa ja otetaan tuossa noin venetsialaisten kunniaksi yhdet skumpat ja grillataan vähän tuossa noin makkaraa grillissä ja nautitaan viimeisistä kesä. Semmonen joo, oli reissu sitten. Loppui akku tuossa, niin piti käydä akku vaihtaa ja laittaa vähän paitaa päälle. Ei tää nyt enää mikään kesä ole kuitenkaan. Jos tykkäsit videosta ja kattelet vielä, niin peukkuu videolle ja kanavatilaukseen, niin tulee Bellastakin lisää juttua. Se on moro!